Kerron nyt sinulle, kuinka voit menettää työeläkkeestäsi 200 € kuukaudessa. Noin 8 tuntia on normaalin työpäivän mitta. Yli 8 tunnista sinun pitää saada lisää palkkaa. Lisää palkkaa! Eikö? Silloin kertyy myös lisää eläkettä, jos olet 30-vuotias ja tienaat 3 500 € kuukaudessa, mutta jätät jatkuvasti 3 ylityötuntia viikossa kirjaamatta. Menetät! Eläkkeestäsi 133 € kuukaudessa. Niin sitä pitää. Työpäivä ääretön, eläkkeistä 5. 0 toleranssi korvauksettomalle ylityölle. 8tuntia.fi